pysähdytään siellä Keisarinlähteellä, joka on ilmeisesti aika alkumatkasta. Siellä on joku keisari joskus pysähtynyt ottamaan vettä tai talipalkka. Joo. Pesemään itseään. Ja sitten mennään sellaisen Puukkovuoren ohi ja ehkä käydään vähän siellä Puukkovuorella ihastelemassa maisemia. Ja sitten meidän on tarkoitus mennä yöpymään semmoiseen Mäntysaareen, joka sijaitsi Herajärvellä. Joo. Ja semmosta. Ja ilma on mielettömän hieno, 25 on. Lämmintä. Aurinko paistaa. Puolipilvistä nyt on, ei ole luvattukaan. Mutta kuin hyvää keliä. Nyt hyvää lähdetään. Keliä ja hyvää mieltä. Lähdetään nautiskelemaan. No niin, retki alkaa. Matkaa takana 8,3 kilometriä. Kohta pitäisi hetken päästä saavutaan Keisarin lähteelle, jos me nyt löydetään sen paikka. Mutta kyllä nyt luulisin, että löydät. Siinä pitäisi olla joku. Tarina kertoo, että keisari Aleksanteri I pysähtyy virkistäytymään Kallaveden Keisarinlähteelle 10.6.1803 tarkastusmatkallaan Venäjän ja Ruotsin raja-alueella. Keisarinlähde lienee ainoita paikkoja Suomessa, jossa meloja voi täyttää juomapullonsa suoraan kanootista. Keisarinlähde on purolähde. Lähde saa alkunsa kylmäojasta, josta se virtaa loppumatkasta Puukourussa rantaa. Noin 3 tuntia melottu, matkaa on yli 14 kilometriä tullut, että vauhti on pysynyt rauhallisena, noin 5 kilometriä tunnissa. Ilta-aurinko rupeaa olemaan, vähän laskee aurinko jo.
saavutaan Puukkovuorelle. Vuorelle ja tuo pitäisi olla tässä kalliossa jonkunlaisia kalliomaalauksia. Katsotaan löytyykö semmosia. No niin, nyt tullaan kalliomaalauskohtaan. Päästäänkö laittaa ruokaa tuohon kauniiseen pieneen saan? Päivä kakkonen aamussa. Teltan purkua ja kohta lähdetään jatkaa matkaa sitten eteenpäin. Päätettiin jäädä illalla. Ekaan meinattiin, että tähän jäädään ruokapaikalle, tähän Alakuhasen tämmönen pikkunen saari. Tosi pieni saari. Meinattiin, että ei ruokaillaan vaan tässä, mutta sitten tässä olikin niin hyvä telttapaikka, niin päätettiin jäädä tähän yöpymään. Ja tämä on oikeastaan aika hyvä paikka yöpyä, kun tästä on nyt varmaan 30 kilometriä matkaa takaisin Mäntyharjulle, niin tulee mukava melontapäivä. Ei muuta kuin jatketaan matkaa. Toinen melontapäivä. Alakuhasella ollaan. Just laitettiin kanootit vesille. Lämmin on päivä tänäänkin. Ihan tyyni. Aamu on, kello on 9 aamulla ja täällä on varmaan jo 25 lämmintä. Että hienot kelit sattu. Ei muuta kuin kohti Yläkuhasta. Ensin melotaan tää järvi päähän ja siinä meidän yöpymispaikka. Ei oo iso saari, mut oli äärettömän hieno. Tuolla oli juuri saaren päällä, niin siellä oli tasainen kohta, missä oli loistava telttapaikka. Aivan loistava. Hieno yöpymispaikka. Sai olla rauhassa, ei ollut mökkiläisten mölyt kuulu vähän sen, mutta jossain vaiheessa. Mutta muita retkeilijöitä ei tässä saarella näkynyt, että tää ei ole mikään merkitty yöpymispaikka, niin sai olla rauhassa. Nyt ollaan Alakuhanen melottu toiseen päähän ja tähän tuli tämmönen välisalmi. Mennään tien ali ja sitten jatketaan Yläkuhaselle. Melotaan toista melontapäivää ja Alakuhanen melottiin ja sitten välisalmi. Se oli aika kiva melo, semmonen aika pitkä semmonen kapeikko. Ja nyt ollaan Yläkuhasella. No niin, nyt saavutaan ensimmäiselle kanto-osuudelle.
saari, ja siellä laavuja, lapsia uimassa. Herranjärvi. Herranjärvi jatkuu. Me mennään nyt tänne vähän rauhaisempaan kohtaan ruokailulle. Nyt on masu täällä. Nyt on syöty Mäntysaaressa Herajärvellä. Sitten matka jatkuu. Nyt on Herajärvi melottu. Tulee jonkunlainen kapeikko ja sitten tulee, oliko se mikä, Taina vesi tulee sitten tämän jälkeen, kun... Tää on ollut aika pitkä pätkä. Pitkä pätkä ja täytyy myöntää, että rupee vähän väsyttämään, että 5 tuntia ollaan kohta. Nyt lähestytään seuraavaan kantopaikkaa. Täällä sen pitäisi olla. Tainalta. Ja viimeinen etappi kohti Mäntyharjua. Siinä näkyy Kurkiniemi. Ja Kurkiniemen ranta, lenttisverkko. Ja sininen silta, joka vie Kurkiniemestä Askeleelle, vanhalle kenkätehtaalle, jossa nykyään toimii ainakin Nilkko-niminen panimo. Joo, ja siellä on myös sellainen nuorisotila ja työpaja Askel noissa samoissa rakennuksissa. Ja
ja sellaista innovaatio- ja yritystoimintaa noissa rakennuksissa.